Yhdessä poikki, kymmen panos. No, vähän enemmän. Niin. No, onks sulta, tiiätsä, mä en pysty 50 pelaamaan? No, ihan sama. Oletas mä siis 10 sitten. Joo. Noniin. Mut entis mä steikkaan sua? Häh? Steikkaa euroa. Kato. Noniin. Kato tossa 5. Kato. Kato. Ilmeisesti rahaa pitää päästä eroon. Joo. Onks siinä hyvä? On. Mikä tää vetää? Siis mä harjaan vaan yhden KPS. Yhdestä poikki. Ollaan yhdestä poikki, kun ollaan. Yhdestä poikki. Noniin, joo joo. Tää on helppo. Mistä on teko? Tällä ihan reilu peli mennä. Odotetaan, mä saan tosi monen vuoron tulemaan. Tää on ihan sika helppo. Tää on niin paisti oikeesti. Noniin. 1, 2, 3. Tippuus. Noniin. Okei, otan nyt nopeudessa juomasta. Tätä sä ei enää. Mä oon mennyt kaikki nää peliä. Mä otin riinit vaan tosta sun ekasta. Tää on nyt niin helppo. Pikkuinen on. Sitten jalat ristiin. Mä vaihdan tän vielä. Noin. Kato, nää sakset tulee. Vittu ne! Varmaan rahaa oikeesti. Voit säästää noista siihen meidän parkkikantoon. Näin se kuuluu. Toi niinku harjaus pahan nokaa. Mä sanoin.